laiva kiinni rantaan, kiviä ja puihin. Ja tuolla edessä näkyy Turun rauniot. Ja sitten tuota, tää lehmiranta on saanut nimensä siitä, että täällä on ollut lehmiä ollut. Joskin nyt ei enää ole. Tämä on säilynyt tulipalolta myös. Ja tuolla ylhäällä on sitten vielä näitä lisää kirkonraunioita. Tää on antiikin historiallinen paikka.